Tässä harjoituksessa opettelemme olemaan läsnä vaikean tunteen kanssa. Opettelemme päästämään siitä irti ja lohduttamaan itseä aktiivisesti, jotta jaksaisimme paremmin jatkaa tätä elämän matkaa. Mene rauhalliseen paikkaan ja asetu hyvään istuma-asentoon. Hengitä muutaman kerran rauhallisesti sisään ja ulos ja anna hengityksen saatella sinut tähän hetkeen. Palauta sitten mieleesi jokin suhteellisen pieni hankala tilanne viime päivien ajalta. Älä valitse sitä kaikkein pahinta mahdollista tilannetta, vaan sellainen, jolla on hyvä harjoitella hankalan tunteen kohtaamista. Missä olit? Kenen kanssa olit? Vai olitko yksin? Anna tuon tilanteen tulla mieleesi mahdollisimman elävästi. Mitä tuossa tilanteessa oikein tapahtui? Mikä tunne tai mitä tunteita koit tuossa hetkessä? Ärtymystä vai turhautumista, kateutta, toivottomuutta tai riittämättömyyttä? Ehkä saatoit kokea useitakin tunteita, mutta tutki nyt sitä tunnetta, joka oli päällimmäisenä tuossa hetkessä. Käydään sitten läpi hankalan tunteen kohtaamisen eri vaiheet askelsanan aakkosten mukaan. Eli ensimmäiseksi A. Anna tuolle tunteelle nimi. Jos se tuntuu vaikealta, niin voit esimerkiksi sanoa vain, että epämiellyttävä tunne. Ja sitten S. Sallia tuon tunteen vain olla, ilman että yrität torjua sitä. Eli antaa tuon tunteen tulla ja antaa sen olla. Hyväksyen, että nyt on näin. Seuraavassa vaiheessa eli kirjaimessa K on tarkoitus kuunnella kehoa, eli oppia tiedostamaan, mitkä kehon tuntemukset kertoo minulle tästä epämiellyttävästä tunteesta. Toisaalta, kun kiinnität huomiota kehon tuntemuksiin, niin etäännytät itsesi tuosta tunteesta ja siirryt tunteen havainnoijaksi. Eli mitä huomaat kehossasi? Puristusta tai tykytystä, paineen tunnetta tai terävää kipua, ehkä voimattomuutta jossakin kohtaa kehoa. Haisti rintakehän seutua ja vatsaa. Huomaa myös otsa, kulmien välinen alue, leuka ja leukanivelet. Tai missä muualla huomaat tuon tunteen tuomia tuntemuksia.
Tutki näitä tuntemuksia uteliaisuudella, aivan kun ensimmäistä kertaa kokisit tätä tunnetta ja sen tuomia tuntemuksia ja tekisit tästä tunteesta kuvausta tunteiden tietokirjaan. Voit panna merkille myös ne kehon kohdat, jotka ovat neutraaleja, eli joissa ei ole tuon tunteen tuomia tuntemuksia. Saatat huomata myös sen, että ajatuksesi ovat harhautuneet aivan muualle. Mutta kun huomaat tämän, niin pane vain merkille, millaisia nuo ajatukset olivat. Ja tuo huomio edelleen uteliaasti aistimaan kehon tuntemuksia. Samalla kuitenkin voit muistaa, että en ole tämä tunne. Mutta koska olen ihminen, niin koen erilaisia tunteita. Ja voin ottaa vastaan tuon tunteen ja kysyä itseltäni, että mitä minä tarvitsen juuri nyt? Mitkä sanat haluan kuulla juuri nyt? Ja voin lohduttaa itseäni lempeästi, aivan kuin lohduttaisin ystävääni. Voin kuiskata itselleni nuo sanat, jotka haluan kuulla. Voin myös laittaa käden sydämen päälle ja tuntea käden lämmön ja sen tuoman lohdun. Halutessasi voit nähdä itsesi myös pienenä lapsena ja huomata hänen kokevan tuota tunnetta. Ja voit mielessäsi aivan kun laskeutua tuon pienen ihmisen tasolle, katsoa häntä silmiin ja ottaa hänet syliin, kuiskaten hänelle noita tärkeitä sanoja, jotka haluan kuulla juuri nyt. Kuten esimerkiksi sinä riität juuri tällaisena. Olet minulle rakas. Elämä kantaa. Kaikki järjestyy. Voit myös sanoa hänelle, että et ole yksin. Olen tässä kanssasi, turvanasi ja tukenasi. Voit sitten vähitellen päästää irti tuosta mielikuvasta ja sen mukana myös tuosta tunteesta. Voit tuntea kehosi tässä hetkessä. Hengittää muutaman kerran rauhallisesti
ja toivottaa nyt aikuiselle itselle hyvinvointia toistamalla noita äskeisiä lauseita tai seuraavia lauseita. Olkoon niin, että olen turvassa. Olkoon niin, että olen onnellinen. Olkoon niin, että kehoni ja mieleni voi hyvin. Olkoon niin, että saan kokea rauhaa, rakkautta ja iloa ja jakaa sitä läheisillenikin. Mitä huomaatkaan juuri nyt? Voitko pitää sitäkin lempeydellä? Ja vähitellen voit alkaa liikuttaa kehoasi, avata silmäsi, viedä huomion hengitykseen ja palata tekemiseen.